terve! Mistäs marmeladi pyyhkii? No no, illakaan, älähän soita suutas. Mitäs se oikein tökit tällaisen viisareen? Kuule, koitapas käyttää vähän tuttavallisempaa kieltä, miul. Voimme käyttääkin. Joo, suuri johtaja. Ihan miten vaan herra haluaa. Kuule, me on perustanut paikallisradion tähän mäkkeen. Tähän mäkkeen? Siihen on. Me on teukalt saanut luvan. Ja köyen. Ja mitä radion. Se, no mitä varten se tänne sen perustat? No mihin mie sen perustan? Voi johonkin muualle tietenkin. Tuossa on puro vieressä. Tässä on lyhkäiset aallot ihan lähen. Niin. Mut ei tuo mikään paikallisradio kyllä ole. No mikäs se on? Mä oon nähnyt näitä vaikka kuin paljon, tää yleisradio. Mist se niin vissiin tiiä? No niitä on niin paljon liikenteessä. Kai mie sen tiiän. Kuunnellaan, siitähän no, myö nähdään se. Myö virtaa. Kato näet sä. Sulla on kaks atterit. Kyllä sittenkin vissiin on. Oh. Sulla on mun luonto. Ja mulla on sun luonto. Joo. Sen mie kyllä. Sen mie kyllä. Sen mie kyllä sinut. Tää on hyvää musaa. Tää on oikein hyvää musaa. Tää on oikein hyvää musaa. Pääs kovempaa, he. Se myö oikein virtaa koko roppaa tällä kertaa. Niin myö. Eikä lähde kölkyttämään. Lähetään. Tänne päin tällä kertaa. Jätetään mylly huutamaan.